Thank you.
Mä yritän katsoa vähän välillä, että kuusia. Mikä idea? Tämä on tosi hieno idea. Se on toi ton ravintolan tyyppi, joka on roudannut. Ihan totta. Joo. Okei. Siitä vaan tukemaan. Tämä on tosi kaa. Pitää sanoakin vähän sellaista elävyyttä näissä. Tämä on aika kalliin vaikka. Sellaista tekemistä. Eikä saa hajota niitä. Itse asiassa näitä on kuulemma hajotettu aika paljon, että se vaan niinku roudaa sit uusia ruusia. Se on ollut niinku monta vuotta, ne kestää sitä jo pidempään. Mä uskon, että moni sellainen ihminen, jolla nimenomaan kykyssä on hyvää soittaa, niin ei uskalla soittaa, koska ne yhdistelmät ei osaa, vaikka nimenomaan niin hyvää. Sitten siellä on yksi haitarisoittaja.